Huomenta. No niin, nyt on vähän jotain näytettävää. Eli siinä on runko suurin piirtein hitsattuna. Tässä ja tää on niinku putsaamaton. Täällä näkyy kaikki. Kipinöjä paljon jostain syystä, mutta sitten on tämä putsattu versio. Ja tällainen siitä tulee sitten maalipäälle. Vähän jotain fiksausta vielä. Sitten on nämä kiristimet tein tänne valmiiksi. No se tippusi. No tällainen tämä. Eli vähän voi jotain putsata vielä sitten lopuksi. Semmonen se. Sitten tiputellaan näitä täältä. Ei tullut mitään vissiin suurempia jälkiä. Eli tässä olisi niinku lähtökohta. Aihio. Tämä pitää nyt vielä hitsata sitten. Hitsata ja ehkä jotain naputella vähän vasaralla, mutta sellainen. Ja tämän näköinen se sitten suurta piirtein on, eli on vähän niin kuin muka valettu. Ja täytyy nyt jollakin lailla tehdä nämä aina joku työvaiheet valmiiksi, että jos sitten niin kamala viimeistely lopuksi, kaikki on kesken jollakin lailla, niin ei viitti. Joo, eli tähän tulee sitten reijät, mihinkä tulee sitten se kääntökehä hässäkkä siihen päälle, eli sille pitää tehdä oma runko sille kääntökehälle. Jee. On siinä ollut aavistuksen hommaa tässä. Eli nämä kaikki kiristyshommat oli kyllä melko työmaa. Tässä saisi hifistellä montaa juttua vielä. Eli niinku, että se olisi mukamas niinku oikean näköinen, mutta kyllä sitten täytyy oikoida vähän. Nyt olisi niinku tärkeintä, että mä saisin tästä sen vain hyvän näköisen radiohojattavan tai jotain sinne päin. Mutta joo, sellaista. Siinä olisi pari tai päivän homma. Kun täällä aina välillä käy pajalla, niin päivässä nämä nyt putsaa tämän ja tämän hitsaa ja putsaa. Eli sitten kun ne on putsattu, niin sen jälkeen mä alkaan sitten pistämään kääntökehää sille runkoja. Se täytyy tehdä ja sitten täytyy tehdä sähkömoottoreille paikat sinne väliin. Ja täältä nyt puuttuu näistä rungoista tietenkin se vetoakseli, mistä tulee sähkömoottorilta, mutta mä en voi niitä vielä tehdä, niitä reikiä, kun ei tietenkään tiedä kohtaa. Mutta eiköhän se siitä pikkuhiljaa selviä ja mitä asioita sitten rälläköydään irti ja tehdään uudestaan, että saadaan ne sähköt sopimaan. Mutta kun ei ole niin viisas, että tietäisi ne etukäteen mitään piirustuksia osaa tehdä, niin se muuta kuin yksinkertaisi. Että se olisi joku insinööri Sörselssoni tietokoneella, niin voisi tehdä vaikka mitään. Tämä Sörselssoni tekee vähän sinne päin. Niin. Oi voi kun tippuu tavara. Noin ne onneksi mene rikki helposti. Ei muuta kuin se on moro.